Kansanautoissa on kansanhuolet ja luksusautoissa on luksushuolet. Kiitos. Hyvältä kuulosti. Kiitos, Pede. Tervetuloa. Tänään meillä on vieraana Spede Pasanen. Pertti Spede Pasanen tuli tänään juttelemaan meidän kanssa Linkin Parkin. Lättykesti. Tervetuloa puolen metrin metsään. Täällä lättykestit. Moi Ossi. Moi Samu. Tervehdys. Miten menee? Hyvin menee. Ulkona on kesä, niin tavallansa on vähän mälsää olla täällä kopissa äänittelemässä, mutta sitten on tosi kiva äänittää. Juu, meillä on myös, tämä koppi on siitä kiva, että vaikka tämä kuinka akustoitu ja äänieristetty ja muutenkin mukava on, niin kuuma täällä tulee. Että saa nähdä, kun puhutaan tässä tunteroinen, niin voi olla aika lämmintä. Lämmintä. Kättä. Kyllä. Anoen ja jotenkin sitten eteenpäin. Jotain sellaista. Joo. Se oli tarpeeksi lähellä. Hei, tervetuloa. Jakso joku numero. Olisiko 9? Onko jo niin 8? paljon? En tiedä. Mutta siis me ollaan kuitenkin väärässä, sanotaan mikä niin, vaan. No siis niin joku ihan mitä korjaa. vaan me sanotaan, niin se on väärä sen tervetuloa numero. Jakso numero 16,5. Tänään meillä on vuorossa, enpäs kerrokaan vielä mikä on vuorossa, koska meidän alku, mikä sovittiin jo kauan sitten ja olin sen jo unohtanut, niin koitetaan uudestaan. Joo. Ossi, olet varmasti kuunnellut jotain musiikkikappaleita tässä viime aikoina, niin kerrotko, mikä on ollut sellainen, mikä on säväyttänyt viime aikoina? No tässä muutaman päivän olen vasta kerennyt Bring Me The Horizon, eli tuo minulle horisontti, julkaisi uuden albumin Posthuman Next Gen. Ja voin tässä nyt ihan tälleen maltillisesti hehkuttaa, että joku 100 jotain albumia uutta musiikkia, siis vuonna 2024 julkaistua musiikkia tullut kuunneltua, niin tämä meni heittämällä sinne sitten kärkeen, että jos tykkää vähän tuollaisesta menevämmästä tanssimusiikista, niin sitten suosittelen paras post-rock-albumi, joka on tehty vuonna 2024. Mites tämä ensimmäinen Posthuman-levy, tämä Survival Horror, tuli ennen tätä levyä. Juh. Ja itse rakastin sitä, en ole kuunnellut tätä uutta. Onko se samanlaista? Onko se jatkumoa siihen vai koetko sä, että se on erilainen levy? No vaikea kysymys. On se tavallaan se jatkumo. Siinä aikaisemmassa oli niin kuin ehkä enemmän paluuta sinne niin kuin lähtöhetkeen, mistä Bring Me The Horizon on tullut. Siis paljon niin kuin screamoa ja sellaista. Sitä ei ehkä mun mielestä ollut niin paljon tästä. Okei. Tää on vähän semmoinen niin kuin sempiternal meets nykystandardit rockmusiikissa. Okei. Mielenkiintoista. Tykkäsin kyllä. Ihan, ja siis täällä on ihan tosi tarttuvia, niin kuin siis, no joo, sinkut oli tosi hyviä, mutta sitten täällä on myös tosi monta tosi hyvää biisiä, niin kuin, josta ei tullut sinkkuja valitettavasti, mutta siis aivan hirveästi haluaisin vaan luukuttaa ja puhua tästä niin kuin tämän jakson, mutta emme valitettavasti voi, koska tätä ei nyt vielä luokitella klassikkoalbumiksi. Joo, ei ehkä ihan vielä, mutta oliko näin, että Bring Me The Horizon onko ne missä festareilla ne on? Ne on Tuskassa. Ainakin, ja hetkinen, ne on Tuskassa. Ja Provinssissa. Niin, kun mä mietin, että ne oli viime vuonna, oliko juuri Provinssissa, ja näin sitten on. Provinssi oli, että hei, tulkaapas takaisin. Joo, mitä ihmettä. Mikäköhän päivä? Ei kun ne ei varmaan julkistanut päivinä. Tämä on taas tosi hyvää metakeskustelua, mistä meidän fanit varmasti tykkää. Me aletaan selaamaan festareiden aikatauluja. Okei. No mutta siis, Samu, joo. Sinäkin olet varmasti kuunnellut muutakin musiikkia kuin tätä meidän jakson aiheeseen kuuluvaa levyä, niin mitäs olet kuunnellut? No kyllä olen. Mä oon kuunnellut aika paljon, siis omalla mittakaavallani tosi paljon, Saarisalon uutta Mikä meitä vaivaa -levyä. Ja Saarisalo oli minulle itselleni tuntematon artisti ennen tätä albumia, ja siis yllätti ja
ylitti kaikki odotukset, koska minulla ei sellaisia ollut, koska en ollut kuullut artistista aikaisemmin, mutta todella siisti levy. Ja mä oon tässä koittanut tänään miettiä, että mitä mä sitten kuvailisin, että mikä tämä genre on, niin en mä oikein osaa sanoa. Siis se on suomi pop rockia. Okei. Tai suomi rockia. Mä kuulen siinä tosi paljon semmoista niinku suomalaista tämän hetken indie-musaa, mutta se on niin vahvasti bändilevy ja se on soundeiltaan silleen tosi tuoreella tavalla fresh-levy. Okay. Mä en osaa kuvailla sitä, mutta eli en osaa sanoa genreä suoraan. Pop-rockia ja ehdottomasti koko levy on semmoinen kunnianosoitus bändisoitannalle ja bändimusiikille. Bändi on ihan tosi hyvä. En ole livenä vielä nähnyt, mutta sen verran mitä levyltä voin kuulla, niin soitto toimii. Biisit on tosi siistejä. Löysin sieltä jopa Ultra Praata, mikä on itselleni aivan ihastuttava elementti. Niin, tosi positiivisesti. Tykkään ihan sikana, niin suosittelen Saarisalon Mikä mitä vaivaa levyä. 2 kovaa suositusta siis tähän heti alkuun. Kyllä. Semmosta. Okei. Nyt. Onko nyt se aika, kun me paljastamme sen albumin, josta tänään puhumme, koska se ei varmasti lue tässä jakson nimessä vielä. No ei tietenkään, koska ensin pitää kysyä, että Samu, missä olit 20. heinäkuuta 2017? Niinpä, kun en tiedä vieläkään. En katsonut edes kalenterista. Sitä en tiedä, mutta mä tiedän, että sinä tiedät. Minä tiedän tasan tarkkaan, missä minä olin. Minä olin Eskon polku 8. Olin siis kaverini, mä olin hakemassa mun frendiä. Oltiin lähdössä jonnekin ja avasin siinä kuskin paikalla, kun odottelin autossa, että kaverini tulee. Parkissa. Joo, parkissa. En ajanut. Olin parkissa, parkkialueella. 5 metriä tästä kyseisestä pyöreästä roskiksesta, koska mä muistin, siis niin tarkkaan muistan sen paikan. Avasin siitä sitten Iltalehden ja siellä oli ilmoitus, että runtuntun ja kaikki muut mahdolliset niin kun, tähän pitäisi saada se tappajain teema, se taadan. Niin, että Chester Bennington on kuollut. Ja mä olin aivan silleen, että mitä helvettiä, että osittain maailmani mureni siinä kohtaa, ei niinku ihan totaalisesti, mutta kyllä. Mutta sä olit kuitenkin fani. No olin kuitenkin. Joo, ja siis ollut jo siinä kohtaa useamman vuoden. Niin, kyllä. Niin oli se järkytys niin kuin omalta osaltansa. Ja sitten kuukautta aikaisemmin oli mennyt toi Chris Cornell, niin se oli vähän semmoinen niin kuin, anteeksi, mitä vittua kesä? Niin kuin, että nyt tämän pitää olla se, tämä on se vuoden aika, kun kaikilla on kivaa ja hauskaa ja elämä on piristävää ja kaljaa tekee mieli juoda jokirannassa ja ihmiset on iloisia. Ei se, kun jengi löytyy hirtettynä niin kuin tuosta hotellihuoneesta. Niin. Joo. Eli positiivisessa merkissä aloitetaan tämäkin jakso. Kyllä, tämäkin jakso. Ai että, kyllä, joo. Se oli kyllä, muistan uutisen ja toisin kuin esimerkiksi, Michael Jacksonista mä muistan sen jälkipuinnin, mitä siitä tuli ja sen kaiken uutisoinnin siitä, mutta en osaa sanoa, missä olin, kun se tapahtui. Niin joo, tämä on jotenkin selkeämmin muistissa tietysti, koska tämä on tuoreempi, mutta en osaa sanoa, että missä silloin olin. Mä en tosiaan ennen tätä jaksoa ollut kuunnellut Linkin Parkia kokonaista albumia. Taas ollaan yhdessä tällaisessa levyssä, mitä ei ole kuunneltu, tai siis itse en ole kuunnellut bändiltä yhtäkään kokonaista albumia, ja se on parasta tässä podcastissa. Meille levyksi valikoitui Meteora tosiaan. Kyllä. Koska sanoit, että voimme ottaa Hybrid Theoryn tai Meteoran, ja minä saan päättää. Kyllä. Ja minä sanoin, että otetaan Hybrid Theory, koska se on ensimmäinen levy. Sitten minä kuuntelin sitä, ja minä en pitänyt siitä. ja sitten minä kuuntelin Meteoran, ja minä pidin siitä paljon enemmän. Näin. Niin sitten päätin, että otetaan sittenkin Meteora. Eiköhän molemmat kuitenkin jossain kohtaa käydä läpi varmaan. Joo, ja se on ihan hyvä, koska siis Hybrid Theorylla on se, Linkin Parkin se kuuluisin
in the end, mutta sanotaan näin, että vähän niin kuin siinä Thrillerissä, kun siinä on Michael Jacksonin kaikki isoimmat hitit, niin sitten, että kiva käydä joku muukin albumi. Kyllä. Ehkä. Joo, ja Meteora on kuitenkin, mitä tässä researchia tein, niin on tosi arvostettu levy. On. Ja semmoinen niin kuin uraa uurtava albumi. Tosi paljon, että ehkä jopa enemmän kuin Hybrid Theory. Mulla ei ole mitään faktoja tätä tukeakseni, mutta se on sen verran, mitä olen lukenut keskusteluja, niin sellaisessa yleisessä diskurssissa yleensä se Linkin Parkin ykköslevy on tämä Meteora. Joo, Hybrid Theoryssa mun mielestä se ei ollut niin hiottua. Ja Meteoras oli koukumpia riffejä ja koukumpia melodioita, ja ne sitten koukutti mut paremmin. Se oli sitten lopputulema. Eipä siihen kauheasti tarvita, kun minä annoin vaihtoehdon, niin, ja kun mulle se oli ihan sama, että niin oikeastaan mikä ensimmäisestä 3, kun ne on ne, mitä mä oon kuunnellut eniten. Mä en voi sanoa, että ne on mun suosikot, mutta ne on ne, mitä mä oon kuunnellut eniten, niin, niin ei ollut silleen mitään väliä, että mikä niistä. Ja Meteora on kyllä siis, se on kyllä kova levy, pakko sanoa. Kyllä, joo, se on Billboardin 200-listalla tosiaan meni ensimmäiselle sijaille Jenkeissä heti 2003, kun se julkaistiin, kyllä. Ja 4. myydyin albumi myös sinä vuonna. Se oli tosi iso hitti jo silloin ja kyllä niin kuin, näen sen siinä niin kuin musiikillisessa 2000-luvun musiikin historiakontekstissa sen levyn sellaisena, joka muutti kuitenkin asioita aika kivasti. Joo, mitä muuta? 5 sinkkua. Aika poikkeuksellinen, mun mielestä aika paljon. Niin on, tohon aikaa varsinkin. Joo, ja siis ylipäänsä se, että no nyt on tietty tilanne on eri, että saattaa olla, että sulla on 10 raitaa, joista 6 julkaistaan sinkkuina. Mutta kun se ajanjakso on semmoinen, että ensimmäinen sinkku saattaa tulla 1,5 vuotta tai 2 vuotta jopa ennen kuin koko levy on edes niin kuin millään tasolla valmis tai edes ajatuksenakaan ollut olemassa, niin se vähän vääristää. Mutta 2000-luvun alussa siinä vaiheessa, kun sulla on levy tehtynä, niin siitä kun julkaiset 13 raidasta 5, niin se on jo suhteellisen paljon. Kyllä, joo, todellakin. Joo, ja sieltä tuli myös tietysti hittejä. Faint ja Numb oli semmosia, mitkä itse tunnistin heti. Breaking the Habitin sitten, kun kuuntelin sen, niin tajusin, että tiedän tämänkin. Somewhere I Belong, mä en muista kuuleeni, mutta sekin on sinkkuna julkaistu, että en osaa sanoa, että onko millainen hitti sit oikeasti. Se ei ole vaan tullut itselle kuunteluun silloin. Ja kaikki on kovia. Kaikki niistä on ihan törkeen kovia kappaleita ja kovia ralleja. Suosittelen tutustumaan kyllä. Jos et halua kuunnella levyä, niin ainakin näihin itse sinkkuihin. Kyllä. Joo, Meteora on, sen on sitten tuottanut Mike Shinoda, joka on sitten bändin räppäri ja kitaristi. Ja sanoittaja ja niin. tuottaja ja etc. Lisätään sitä mukaan, kun keksit jonkin musiikkiteknologiaan liittyvän termin ja biisien tuottamiseen, niin voidaan sinne Mike Shinodan nimen perään laittaa. Kyllä. Joo, hän tuotti sen Brad Delsonin kanssa aikanaan. Se on käytännössä Shinoda on myös ollut vastuussa kaikista elektronisista elementeistä ja kaikista sampleista levyllä, mitä on aika paljon ja mitkä on musta tosi hyviä. Ja ne on tosi siistejä. Mä koitin enemmän löytää, että mistä se on repinyt ne samplet. Niin kuin mitä syntetisaattoria tai levy on samplattu. Totuus on se, että ne ei ole yhtäkään, siis Linkin Park sanoi, oliko se jossain haastattelussa, joka on vuodelta 2004, että he eivät ole käyttäneet ainutta yhtäkään niin kuin muiden tekemiä biisejä heidän sampleissänsä. Että ne on kaikki niin kuin original-tavaraa, heidän itsensä tekemiä. Okay. Joo. Ja osa syy siihen, että levyllähän on ihan hirveä määrä sampleja, mutta kun tätä levyä on tehty jo silloin Hybrid Theory rundilla, ja heidän äänitysstudionansa toimi keikkabussin perä, eli siis käytännössä semmoinen 0,5 metriä kertaa 0,5 metriä, siellä oli just sen verran, että saatiin tietokoneeseen Pro Tools, jolla tämä on tehty, ja sitten niinku joku räkki, että saatiin skebat kiinni, niin sieltä on pari biisiaihiota jäänyt, joista sitten on tullut myöhemmin demoja näistä
Meteoran kappaleista, ja sitten joku tyyliin 180 sampleä vaan, jota voitiin käyttää, mikä on musta ihan huikeet, että niinku mitään muuta ei saatu aikaiseksi, mutta hyvä kasa sampleja onnistuttiin tekemään. Joo. Ja se on niinku ihan uskomatonta, että joku pystyy rundilla tekemään jotain. Jep. Joo, ja kun nimenomaan ne samplet on yksi itsellä niinku parhaista elementeistä tässä levyllä. Mä tykkäsin niistä tosi paljon, ja ne oli mun niinku ihan suosikki-elementtejä näissä biiseissä. Että ne ei ollut mitään kertakäyttötavaraa, vaan oikeasti tosi hyvin sopii niihin kappaleisiin. Joo, levyn kirjoitti käytännössä yllättäen Mike Shinoda, mutta myös Chester Bennington kahdestaan. Lopputulos on aika siisti. Joo, no. Onko sulla vielä levystä jotain? Mulla on nimittäin mielipiteitä, mutta okay. mä en halua mennä niihin ihan heti. Ei, no sen verran niin kuin levystä, että levystä tuli nyt 24, niin tämmöinen 20-vuotis juhlajulkaisu, Anniversary Edition, johon on sitten lisätty muutamia biisejä, tai että kun se oli tämmöinen niin kuin digipaketti, jossa sitten oli liveraitoja ja tämä levy, ja sitten siellä oli pois jääneitä kappaleita, jotka on ollut niin kuin valmiita, missä on ollut lauluraidat ja masteritkin niistä lauluraidoista, että niitä on voitu sitten käyttää, ei ole tarvittu kauheasti tehdä, niin ne on julkaistu niin kuin nyt. Ja olisiko siellä 5 aikaisemmin julkaisematonta Linkin Park-kappaletta, jotka on näistä sessioista, ja sitten hirveä määrä demoja. Ja olen kuunnellut sen läpi, ja osan demojen perusteella niin mä olen aika yllättynyt, millaiseksi nämä biisit muuttu, koska oma valintani voin paljastaa tässä vaiheessa, että puhun hieman tuosta Breaking the Habit-kappaleesta, niin sen demo on mielestäni ihan hirveä. Okei, nice. Mun siis piti kuunnella se, mutta enhän minä sen tietenkään kuunnellut, mutta mitä sä oot mieltä niistä pois jääneistä kappaleista, jotka oli valmiita? Olisiko niiden pitänyt sun mielestä olla levyllä? No jos kysymys on, että olisiko niiden pitänyt olla levyllä, niin ei. Onko ne sellaisia, että ne vois korvata minkä tahansa kappaleen levyltä? Ei. Voisiko ne korvata jonkun kappaleen levyltä? Potentiaalisesti joo, koska niitä on siis mietittykin tiettyjen kappaleiden, mutta sitä ei vielä ole, tai sitä ei tarina enää kertonut, että minkä kappaleen. Varmasti on vaikea myös muistaa, että mihin paikkaan se on tarkoitettu se kappale, kun on pyöritelty sitä levyä sitten ennen kuin se on julkaistu. Onko ne hyviä kappaleita? Niin, joo, osa on ja osa ei. Joo, aivan. Joo, sen verran mitä sain Linkin Parkista tietää, niin ilmeisesti äänitys- ja tuotantoprosessit oli aika silleen perfektionismiin nojautuvia, ja niihin käytettiin tuhottomasti aikaa ja vaivaa. Niin varmasti tämmöinen niin kuin biisien pois jättäminen on ollut hyvin tarkkaan harkittu valinta. Hyvä kuulla, että ei ole semmoisia biisejä, että tämän olisi ehdottomasti pitänyt olla levyllä. Ja kiva kuitenkin, että ne julkaistiin nimenomaan fanien kunniaksi. Juu. Kuitenkin, että ne on julki, jotta niitä voi kuunnella. Hybrid Theorista tuli mun mielestäni 20, tuli tämmöinen 20-vuotis juhlaversio, jossa löytyy aivan, sen verran sanon, että sieltä löytyy aivan killer-kappale, menkää ja kuunnelkaa sellainen kappale kuin She Couldn't, aivan parasta siis Linkin Parkia ikinä, ja se on kai ihan ensimmäisiä biisejä, missä siinä vaiheessa, kun Chester Bennington liittyi yhtyeeseen, ei ole siis alkuperäinen laulaja, vaan liittyi, oliko se Hybrid Theory EP, ei kun bändi oli nimeltä Hybrid Theory ensin ja sitten julkaisi EPn, niin sen jälkeen liittyi Chester Bennington yhtyeeseen ja vaihtui nimi Linkin Parkiksi, niin se on ensimmäinen Linkin Park äänitys mielestäni, tämä She Couldn't, okay. Ja se on ihan superhyvä, siinä on ihan tosi hieno atmosfääri, eli fiilis siinä, nice. Tai millaisen se luo, niin sitä suosittelen, kuunnelkaa.
Ja nyt tuli sitten tämä. Mike Shinoda kuitenkin antoi ymmärtää, että tämä ei ole heidän tarkoituksensa, että jokaisen levyn kohdalla nyt mennään ja haetaan kaikki vanhat arkistot ja kovalevyt läpi ja sitten etsitään sieltä ja julkaistaan kaikista tämmöinen niin kuin 20-vuotisjuhlajulkaisu sitä varten, että Chester Bennington on kuollut. Ja mä hyvin ymmärrän, että se on vähän ehkä myös semmoinen puuduttava prosessi, niin kuin nyt jossain ajattelet, että seuraava Minutes to the Midnight niin tuli mielestäni 2007, eli 3 vuoden päästä pitäisi tulla taas uusi niin kuin digipaketti. Mua ei henkilökohtaisesti fanina haittaa, jos sitä ei tule. Jos sellainen tulee, niin kyllä mä sen varmasti kuuntelen. Joo, aivan. Joo, kyllä Hybrid-teoria, Meteora on itsellä ne 2 albumia, mitkä mä tiedän tai tiesin jo aikaisemmin nimeltä ja ulkoiselta graafiselta asultaan, mutta en osaa sanoa kuinka merkittäviä ne muut levyt on, mutta ainakin oma käsitykseni on, että Meteora ja Hybrid-teoria on ne 2 ehkä suosituinta ja semmoista sitten, tunnetuinta. No silleen yleisesti kriitikoiden mielestä sitten toi se Thousand Suns, eli 1000 aurinkoa, se joka on heidän 4. albumi, niin se on kai niin kuin kriitikoiden mielestä kaikista huonoin, että se on saanut kritiikillistä menestystä kaikista huonoiten, mutta fanit kuitenkin osti ja tykkäsi siitäkin, mikä on silleen niin kuin ihan mielenkiintoista, että se tai se niin kuin oli kehnoalbumi tälleen menestyksekkäällisesti niin kuin kriitikoiden silmissä, mutta se kuitenkin sitten onnistui niin kuin fanien mielestä, ja sitten tuli 2 mun mielestä huomattavasti parempaa levyä, tuli Living Things ja Hunting Party, ja sitten tämä viimeinen One More Light, joka sai ihan hirveästi kuraa niin kuin faneilta ja kriitikoilta, koska se on tosi pop-albumi. Se ei ole siis sellainen, niin kuin, siinä ei ole esimerkiksi säröä mun mielestä yhtään kitaras, ja siellä on tosi vähän niin kuin mitään elektronisia elementtejä. Se on tosi pop-albumi. Ja olen lukenut kommentin, että on 2 näköisiä Linkin Park-faneja. Niitä, jotka pitivät One More Light-albumia niin kuin paskana ja muuttivat mielipiteensä, kun Chester Bennington kuoli, koska kokivat morkkiksen, että ovat niin kuin edesauttaneet tätä. Ja sitten oli niitä faneja, jotka sitten pitivät siitä. Aivan. Ja itse kuulun tähän ensimmäiseen, silloin kun se julkaistiin, mä olin silleen, että no ei tää nyt ehkä ole. Että okei, joo, tää on ihan mielenkiintoinen albumi ja tälleen, mutta tää ei ole niinku Linkin Park-albumi siinä mielessä, että tässä ei ole yhtään mun mielestä niitä elementtejä, joista bändi on niinku tullut tutuksi ja tehnyt itsensä tiettäväksi, joka on tavallaan se myös, mitä vähän odottaa ja toivoo niin kuin jokaisen levyn kohdalla, että bändi ei keksi itseensä niin potentia tai niin kuin juuria myöten uudestaan, että se on niinku tavallansa uusi bändi, vaan nimellä, ja sitten se esittää niinku aikaisempia kappaleitansa, että siinä olisi joku tämmöinen yhteyspinta, mutta sitten toisaalta mä ymmärrän, että on haluttu tehdä just sitä, niinku mikä on tuntunut siltä, että pitää tehdä, ja se on lyyrisesti ihan todella raskas albumi. Se vähän ehkä enteilee sitä tulevaa. En mä nyt sano, että se on semmoinen, ja myöskin helppo vetää johtopäätöksiä tälleen jälkikäteen, että no tässähän nyt ihan selvästi niin kuin Chester Bennington kertoo niin kuin siitä, että hän tulee tekemään jotain, paitsi että ongelma on se, että mun mielestä jokaisella albumilla ne teemat, mitä käsitellään, niin on tosi synkkiä. Juu, ja kertoo niin kuin tämmöisiä potentiaalisia itsemurhaviestejä, niin se on mun mielestä vähän tämmöistä niin kuin ylianalysointia siitä, että kyllä. Joo, mä lähtökohtaisesti ymmärrän sen, että bändi haluaa uusiutua ja varsinkin jossain kohtaa, jos sä oot tehnyt tosi pitkään, niin kuin kuitenkin Linkin Park on, niin ymmärrän tosi hyvin, että halutaan tehdä jotain muuta. Mutta totta kai siinä vaiheessa on väistämätöntä, että osa faneista, ehkä suurinkin osa, ei sitten enää allekirjoita sitä uutta musiikkia, mutta kyllä mä näen, että se on aina parempi vaihtoehto kuin se, että tekee vaan fanien takia sit sitä vanhaa. Jos siihen ei ole enää intohimoa, niin voi olla, että tässä kävi samalla tavalla. Että haluttiin vaan tehdä tosi erilainen levy, niin tässä kohtaa he voi myös tehdä.
Ja kun se ei ole huono albumi. Se on vaan semmoinen, että mulla se vaati kypsyttelyä semmoisen 2 vuotta vähän päälle, että mä rupesin niinku arvostaa sitä silleen oikealla tavalla. Aivan. Mä en edelleenkään sano, että se on mun suosikki Linkin Park-albumi. Se on tosi hyvä albumi muuten. Suosittelen kuuntelemaan senkin. Joo. All right. No, sitten Meteoran levystä. Haluatko sä ensimmäisenä käydä läpi yleisiä fiiliksiä albumista, jos me sen jälkeen mennään biiseihin? Vai haluatko sä tehdä toisinpäin? Mulla ei oikeastaan ole väliä. Voidaan mennä yleiset fiilikset. Joo. Mun Linkin Park niin kun fanitus on lähtenyt joskus 2012, joskus siinä lukion ykkösen jälkeen. Ja mä törmäsin ekaksi noihin niin kuin Hybrid Theoryn kappaleisiin yllättäen, ja sitten siitä kävin mielestäni ostamassa sen levyn, ehkä oliko mä kuunnellut viikon verran YouTubesta tai jostain, ja kävin sitten ostamassa fyysisen kopion itselleni. Ja sen jälkeen niin et kauheasti tarvinnut nyt sitten enää, kun oli jo kerran Linkin Park -kärpäinen minua päässyt puraisemaan, niin tutustua sitten tai kauheasti potkia suuntaan, että tässä on näitä muitakin albumeja, voit kuunnella niitä. Ja aika nopeasti sitten siitä mentiin Meteoraan. Ja mun mielestä on kyllä niinku fiiliksellisesti tosi samannäköiset, mutta vähän niinku mun mielestä kolikon niinku 2 kääntöpuolta. Et toinen on kruuna ja toinen on klaava. Et niissä on tosi paljon samoja elementtejä, ja se niinku näkee, että sen kuulee, että tässä on nyt tämmönen niinku toisen albumin paineet ollut ihan hirveet sen jälkeen, kun sä teet vuoden 2000 myydyimmän albumin ja isoimman sinkun, ja sit sun pitäisi tehdä se kakkosalbumi, ja kaikki vaan olettaa ja odottaa sitä, että sä floppaat. Että se on niinku mahalasku. Niin se niinku kuulee siitä. Ja mun mielestä tää on niinku paljon raskaampi, vaikka biisit voi olla vähemmän raskaita. Siis niinku soitannallisesti. Et niissä ei ole ehkä ihan samoja niinku kitaraelementtejä. Mutta on fiilikseltä huomattavasti raskaampi tää albumi. Ja tää mun mielestä kulkee sen niinku ne muutokset siinä dynamiikassa tässä albumissa niin on paljon niin kuin selkeämmät, ja siinä on paljon enemmän niin kuin muutoksia biisien välissä, kun jos vertaa sitten niin kuin edeltävään tähän Hybrid Theory-albumiin. Joo, mulla on aika samat fiilikset ton kakkoslevyn suhteen, jos sitä vertaa nimenomaan siihen Hybrid Theoryin. Itsellä vaikein osuus Linkin Parkissa ja sellainen osuus, mistä en edelleenkään pidä, on Mike Shinodan räpit. Ja se oli semmoinen asia, mikä oli mulla todella vaikeeta. Ja edelleen Meteorallakin ne kohdat, missä ei ole hirveästi muuta kuin räppiä, on musta huonoimpia. Okay. Ja mä pohdin tätä pitkään, että miksi. Koska esimerkiksi mä kuuntelin livenä myös tätä bändiä, koska halusin ymmärtää itseäni. Mm-hmm. Ja Shinoda on musta tosi hyvä räppäämään. Ja se jotenkin toimii livenä vielä paljon paremmin ne sen räpit. Mutta mä tulin siihen tulokseen, että se on varmaan se on yhdistelmä sitä, että sulla on räppäri, joka räppää räppiä. Ja sit sulla on metallimusiikkia. Ja tää on ehkä jotain, mikä ylipäätään nu-metallissa mulla tosi helposti särähtää itsellä korvaan, on se, että kun sulla on raskasta metalliriffejä ja niinku raskaita biisejä, raskaita taustoja, niin ne on yleensä tosi suoria. Ja
ja se ei hirveästi tue sitä räppäämistä, joka tarvisi sitä, että se basso ja rummut tukisi nimenomaan sitä flowta, niin tosi usein nu-metallissa se ei mene niin, vaan se räppäri koittaa jotenkin niin kuin, tukea sitä biisiä. Ja se on mulla tosi vaikeeta, koska ne biisin taustat ei tosiaan, niin kuin, ne ei komppaa sitä räppiä, joka johtaa siihen, että se niin kuin, räppi on ns. Oikein, mutta koska se on niin kuin, takattavaa, se on, niin kuin, se on rytmiltään semmoista niin kuin, tarkkaa kuin Natsi-Saksan juna, ja sitten kun räppää tarkkaan kuin Natsi-Saksan juna, niin sitten se ei hengitä ja se ei rullaa se flow. Ja se oli mulla vaikea osuus tässä. Joten se oli siis isoin syy, minkä takia mä halusin siirtyä hybridteoriasta Meteoraan, koska mä koen, että Meteorassa melodiat, niin kuin laulumelodiat ja kitarariffit oli tosi paljon parempia ja semmosia, mitkä koukutti mut. Ja vaikka mä en vieläkään siitä räpistä tykkää, niin mä koen, että mä annoin sen anteeksi Meteoralla, koska ne riffit ja ne taustat ja ne melodiat oli tosi hyviä, niin kuin paikoittain ihan niin kuin oikeasti todella hyviä. Niin se oli itselle jotenkin tosi vaikea. Mä en tiedä, siis mulla on muutenkin nu-metallin kanssa ollut vähän sitä ongelmaa. Ja esimerkiksi siis voidaan ajatella, että vaikka Slipknot on myös nu-metallia, mutta sehän on tosi erilaista musiikkia ja siinä siis lyriikat on nopeatempoisia, räpmäisiä, mutta sehän ei ole räppiä. Ja se on, mä just mietin, että okei, no miksi mä tykkään Slipknotin musiikista. Niin ehkä siinä on se, että se ei niinku yritä tuoda semmoista ns. Niinku perinteistä räppiä siihen metallimusiikkiin, vaan se on metallimusiikkia all around. Tämä on aika tuore ajatus vielä, joten voi olla, että mä nyt niinku puhun ihan puuta heinää tässä, mutta nämä on semmoisia ajatuksia, mitä mulla tuli tästä. Ja sitten taas, kun tosiaan Shinodaa arvostan kyllä niin kuin musiikin tekijänä, niin kuin sanoin, ne samplet on ihan järkyttävän hyviä, ne gitarariffit on ihan järkyttävän hyviä, että tämä ei ole niin kuin mitenkään dissausta Shinodaa kohtaan, vaan sitä, että mun mielestä se niin kuin perinteinen rap ei ehkä sovi näihin biiseihin niin hyvin. Mä ehkä olisin tykännyt tästä levystä vielä enemmän, jos siinä olisi ollut vain Chester Benningtonin laulu all around, mutta se ei tietenkään ole Linkin Parkia. Mä ymmärrän sen, että se on se juttu. Se oli mulla vaikea jostain syystä. Mä niin kuin tavallaan, kun mä mietin tämmöisiä, niin kuin, no jos oikein mennään ja otetaan tämmöinen, niin kuin, että on pakko laatikoida ja laittaa tähän kategoriaan ja lyödään siihen sitten leima, että metal päälle, niin ei mä ihan hirveän montaa, että Linkin Park on varmaan ainut. No sit mulla on vähän semmonen niinku rakkaus-vihasuhde tohon, mikäs hitto se on se? Älä sano Limp Bizkit. Joo, kyllä! Vittu! joo, kyllä, just siihen. Mut ei, siis vain yhteen albumiin, se on, onko se Chocolate, se on jotain, Hot Dog Flavored Water, Chocolate Starfish and Hot Dog Flavored Water on mun mielestä se albumi, se on, onko se 3. albumi vai toinen albumi, ja siellä on ne kaikki kauheimmat rallit, mutta siis niissä on jotain semmoista niinku, ehkä se on kun vaan niinku samaan aikaan, kun mä löysin Linkin Parkin, tai et siis en mitenkään löytänyt, kyllähän mä olin tiennyt sen, mutta se ei ollut vaan koskaan iskenyt niinku aikaisemmin, ja sit oli se oikea hetki, että minä olin juuri oikeasta suunnasta pehmeä niin sanotusti, että tämä New Metal kärpäinen tai Linkin Park kärpäinen korjaan pääsi minua puraisemaan, niin siinä sitten vähän sivussa tuli kaikkia muita tällaisia huonoja oireita, sivuoireita niin kuin samalla. Niin, vähän pääsi Limp Bizkit niin kuin puraisemaan. Joo, ja siinä en tiedä puraisemaan, mutta tiedätkö, kun siinä siivellä sitten pääsi lentämään tai uimaan minun ja näin. Mutta Korn pitäisi olla niinku, kaikki on silleen, että ihan siis hirveän niinku superhyö. Chester Benningtonhan rakasti Kornia niinku, ja oli tosi hyvää pataa Kornin noitten kitaristien kanssa.
Ja mulle ei uppo, mä en niinku ymmärrä, että miten kukaan voi kuunnella sitä. Mua oikein ärsyttää, kun radiossa soi se härhäntä mä en muista sen kappaleen nimeä. Kaikki tietää tarkalleen, mistä puhuu. Joo, ja mä ottaa ihan hirveästi. Mä oon silleen, että joo, okei, tää on arvostettua ja mä arvostan sitä, että he on menestynyt ja tehnyt ihan tosi niinku monta hyvää menestykäisestä albumia. Ja mä en yhtään tykkää. Mä en niin kuin vaan pääse. Ja mä olen yrittänyt sentään. Joo. Mä olen antanut useamman kuin yhden kerran mahdollisuuden. Joka kerta, kun Korn julkaisee uuden albumin, varmaan nyt viimeisen 6 vuoden aikaa mä oon tehnyt niin että mä oon kuunnellut sen. Ja mä oon ihan silleen, että mä en niinku, että mä ei vaan niinku vieläkään. Tai ihan erilainen kuin se viime kerta, niin mä vieläkään pääse tähän sisään. Joo, siis no joo, mä oon antanut Kornille yhden mahdollisuuden ja se ei toiminut, joten mä en voi kommentoida siihen hirveästi enempää. Mutta joo, ei iskenyt itselläkään. Ja siis totta kai Limp Bizkitistä saa kaikki tykätä, mutta sanotaan nyt tälleen, koska kontroversiaalit mielipiteet tuo kuulijoita lisää, niin siis mä oon koittanut kuunnella Limp Bizkittiä paljon. Ja joka kerta kun ne tulee Suomeen, niin ystäväni ja tuttuni, joilla on hyvä musiikkimaku, hehkuttavat sitä ja menevät katsomaan ne livenä. Mä oon miettinyt, että mikä ihmisiä vaivaa? Miksi niin moni ihminen, jolla yleisesti on samanlainen musiikkimaku kuin mulla, tykkää Limp Bizkitistä, kun se on musta ihan perseestä. Mut siis mä ymmärrän, että se on nyt ihan oma henkilökohtainen helvetti, että musta tuntuu siltä, mutta mä en ymmärrä sitä bändiä. Se on jotenkin ollut vaikea. Siihen nähden niin Linkin Park toimi erittäin hyvin. Joo, ja siis näistä kahdesta, jos niin kuin pitää valita, niin Anytime, niin kuin, siis Linkin Park on huomattavasti parempaa. Ja nautin, kun mä en edes kuuntele Limp Bizkittiä niin kuin silleen, niin kuin, mä en voi sanoa, että mä edes kuuntelisin sitä kerran kuukaudessa, mutta se on semmoinen, niin kuin, että niin kuin joskus tulee fiilis silleen, että ai saatana, mun on pakko jäädä, ja sit mä kuuntelin sen koko levy, ja sit mä oon silleen, että ai että, olipa se, että tää on ihan jees levy, ja sit sen jälkeen se on pitkä aikaa taas niinku pois. Se on uskomaton, että miten voi olla niinku, että yhdestä artistista voi. Mä luulen, että se on myös tavallansa se imago, minkä he on luonut, niinku. Että Limp Bizkit vastaan Linkin Park, niin mulla on Linkin Parkista huomattavasti positiivisempi kuva, niin kuin julkisuuskuva, semmoinen mitä mediassa on niin kuin pyörinyt. Niin mä luulen, että tää on myös yksi syy siihen, että miksi jengi on niin sitä vastaan. Ja sit mun on myös pakko sanoa, eihän ne Limp Bizkitin niinku lyriikat kauhean niinku hienoja tai lyyrisiä ole, et ei siihen nyt ole niinku ihan hirveästi niinku kynänvartta tarvittu, sit kun vertaa esimerkiksi Linkin Parkin sanoihin, jotka on niinku todella syvällisiä ja niissä on todella paljon niinku merkityksiä ja piilamerkityksiä takaan sinne niinku saatu kirjoitettua, niin joo, kyllä. Mutta ymmärrän, että vaikka se onkin sun henkilökohtainen helvetti niin, että tulee sellainen olo, että miksi te olette hyviä tyyppejä, niin miksi teidän tarvitsee olla niinku ihan niitä perseessä? Mitä helvettiä, niin, nimenomaan. Kyllä. Mutta siis joo, totta kai se on pakko sanoa, että Limp Bizkitin paras biisi on Behind Blue Eyes, joka on heidän originaalia täysin itse kirjoittama kappale. On kyllä. Ei korjata tätä, niin joku suuttuu, jos ei enää kuuntele tässä kohtaa, se on mennyt jo sähköpostiin. No niin. Sieltä on tullut niin paljon vihaa sähköpostiin. Kyllä. Arvostan myös niitä ihmisiä, jotka kuuntelivat tämän lauseen loppuun ja eivät tunnistaneet sarkasmia ja laittoivat tässä vaiheessa meille vihasta sähköpostia. Kyllä, sekin on hyvin mahdollista. Okei, no niin. Limp Bizkitit siksi tulipa räntättyä. Joo, siis tykkäsin levystä. Musta siinä oli todella hyviä riffejä ja tosi hyviä laulumelodioita ja kertsejä. Ainut miinus oli vaan se, että mä en ymmärtänyt sitä räppiä siinä, tai siis se ei jotenkin flowannut itselle, mutta joo, yleisesti niin jäi kyllä hyvä fiilis tästä levystä. Ja mulla tuli hyvä mieli ihan tuossa, kun ajoin tänne ja mietin, että ihanaa, että nyt mulla on mielipide Linkin Parkista taas kerran, koska ei ole ikinä kuunnellut levyä, niin nyt mä ymmärrän, mistä on kyse. Joo. Se on hyvä juttu. No.
Joo. Käydään itse asiassa, hei sen verran vielä voisi. Ei kun käydään itse asiassa biisit ennen, koska nämä on paljon hauskemmin, että käydään ensin biisit ja sitten mä tuon vielä tämän tiedon sen jälkeen. Tehdään näin. Mitkä biisit sä valitsit? No, alun perin mun piti ottaa Breaking the Habit vaan. Mutta sitten mä vähän mietin, että koska mulle selvisi tosta Somewhere I Belong, niin siitä niin hyvä, ja se ei ollut sun listalla, niin mulle selvisi siitä niin hyvä ja herkullinen tuo nippelitieto, että mä totesin, että mun on varmaan vähän pakko sitä nyt avata tässä. Se on Linkin Parkin sanojen mukaan, se on ihan ensimmäisiä biisejä, joita he on niin kuin tehnyt vartavasten uudelle albumille. Ja tää on sellainen mielenkiintoinen hybriditeoria, että, ja kyllä, oli pakko käyttää. Arvostan, että huokasin todella hyvä, niin näytä todella siltä, että vitsi oli niin isäinen, että voisin vaikka tästä lähteä ulos, mutta kuitenkin. Niin siis kappaleen sointukierron on keksinyt, yllätys, Chester Bennington akustisella kitaralla. Sen intron, tämän Somewhere I Belong intron on keksinyt Chester Bennington soittamalla akustista kitaraa. Ja siinä on sitten joku sointukuvio, enkä todellakaan muista, että mikä kun, onko se joku tällainen tyylin 1, 2, 3, 4, tai siis se on jaettu osioihin 1, 2, 3, 4. Ja sitten, oliko se Mike Shinoda ja sitten tuo Mr. Hahn, kun en muista hänen etunimeänsä nyt tähän hätään, niin ne oli sitten kuunnellut silleen, että okei, joo, toi on ihan hyvä, mutta toi soundi on ihan kauhea. Että se on liian töksähtelevä se soundi siinä alussa. Että mitä jos niinku käännetään se? Niinku, että äänitetään ja sitten käännetään se. Niinku niinku tavallaan se, että sulla on se nauhe ja sitten on otettu lopusta alkuun. Ja ne oli silleen, että okei, että tää toimii. Ja silloin oli tehnyt jotain muutakin. Siihen on siis jotain muutakin efektejä lisätty. Ja sitten oli tälleen, että okei, että tää on ihan tosi jees. Mut nyt tää kierto, joka oli ihan tosi jees, ja mistä me tykättiin, niin nyt tää ei ole enää sama. Että tää ei niinku mene hyvin. Niin sen jälkeen se on leikattu osioihin 1, 2, 3, 4, koska se oli järjestyksessä 4, 3, 2, 1, niin he päätti sitten vaan niinku kääntää ne osiot oikein, että se on niinku samassa järjestyksessä. Se sointukierto oli hyvä ja toimiva suuntaan 1, 2, 3, 4, ei sointukierto toimiva suunnassa 4, 3, 2, 1, mutta soundi oli huikea. Okei. Niin sitten yhdistettiin nämä molemmat, että leikkaa liimaa, ja sen takia siinä on semmoinen niinku swelling, oli se niinku, mitä termiä he tai Mike Shinoda käytti tässä pätkässä, niin että sen takia siinä on niinku just se, ja sitä ei ole tullut mistään, että se on vaan se, kun ne on kääntäneet sen, ja sitten se on leikattu, ja se tavallaan se niinku loppuu seinään. No totta kai se loppuu seinään, kun se on leikattu loppumaan. Se on mun mielestä ihan, niinku, ihan huikee. Joo, arvostan aina. Mä tykkään elementeistä, jotka on ns. Niinku akustisia, mutta niistä leikkaamalla saadaan niinku ei-humaaneja. Se ei ole oikein sano, mitä mä oon. Sellaisia, että niistä väistämättä tulee vähän koneellisia. Joo, ja se on niin arvostan aina tollaisia kikkoja, ne on musta kiehtova. Joo, ja mun mielestä siis biisin teema on... Mä en usko, että maailmassa ei varmaan ole yhtään ihmistä, joka ei voi samaistua biisin sanomaan. Okei, että samaistumispinta on vähän eri, koska tässäkin lauletaan aika raffista niin kuin, tai rankoista asioista. Että täällä on se, että haluan päästää irti kivusta, jota olen tuntenut niin kauan, niin se on vähän suhteellinen, mitä se on, ja eihän tätäkään ole avattu niin kuin täysin, että mikä on se juuri se asia, mistä on kerrottu. Chester Benningtonillahan oli huumeongelmaa ja kaikkea muuta sellaista, että oletettavasti tässä on myös niin kuin osittain sitä, mutta koska myös Mike Shinoda on ollut kirjoittamassa näitä lyriikoita ja he on pallotellut, niin heillä on ollut niin kuin eri näkemys ja se eri ajatus, että mistä tämä kertoo, niin on vaikea sanoa, että kertooko tämä niin kuin koko kappale sitten vaan tästä yhdestä asiasta, vai onko tässä nyt niin kuin useampi tämmöinen mielikuva, josta he on sitten päättänyt kertoa. Mutta se, että niin kuin biisin toi
otsikkokin tai nimi sen kertoo, niin haluan kuulua jonnekin. Ja mä luulen, että se on jokaisella vähän semmoinen niin kuin tappelu jossain vaiheessa, että sä et ole oikein varma, että mihin sä kuulut tässä maailmassa. Ja on semmoinen olo, että olisi kiva päästää jostain irti, että se helpottaisi. Niin mun mielestä, niin kuin nämä kaikki teemat tällä albumilla, niin on ihan super tärkeitä ja iso juttui ja rankkoja juttui, vaikka tää on niin kuin, mun mielestä kuitenkin sit niin kuin aika nostattava biisi. Siis semmoinen, että tää niin kuin nostattaa fiilistä. Että en mä kuuntele tätä niin kuin siihen, että okei, nyt minä haluan kuunnella jotain rankkaa ja tuntea itseni niin kuin velloa surussa. Juu, ja tuntea niin kuin oloni paskaksi, niin ei tää ole semmoinen, koska mun mielestä tää kyllä vähän niin kuin tekee just sen niin kuin väärin, että tää vie sitä paskaa oloa pois. Aivan. Joo, kyllä. Joo, mä tykkäsin ihan siitä biisistä myös. Se oli semmoinen, mitä en mielestäni ollut kuullut tosiaan aikaisemmin. Ainakaan silleen, että muistaisin, mutta selkeästi tunnettu biisi. Ja itselle positiivinen uusi tuttavuus kyllä. Oli kiva tutustua siihenkin kappaleeseen. Se oli musta ihan siisti. Joo, jos mä hyppään sitten, mulla taitaa olla seuraavat 2 biisiä tälleen kronologisesti kyllä. Molemmat tässä. Parin biisin välein hypitään nyt, että skipataan biisejä välistä, mutta minä valitsin ensimmäiseksi kappaleeksi on Hit the Floorin, josta ja jonka tekoprosessista ei käytännössä löytynyt yhtään mitään mistään. Ja en tiedä kuinka suosittu biisi sitten on kyseessä, mutta mä tykkäsin siitä tosi paljon ja se oli se biisi, mikä sitten loppujen lopuksi sai mut päättää, että okei, että kyllä meidän on pakko ottaa Meteora, mikä on silleen hauska, että tässä on ehkä huonoimmat räpit tässä levyllä, tai siis kun kerroin, että mulla on ongelma niiden kanssa, niin tässä biisissä mulla on ehkä vaikeinta. Se on ihan kauhea se flow. Ai vittu. Ei mennä siihen. No, siis se on semmoinen, niin kuin, mitä mä olisin yläasteella kirjoittanut se flow. Ja siis mä ymmärrän taas, että koitetaan saada se kuulostaa siinä biisissä hyvältä, niin sitten siihen on menty. Mutta jadia. Anyway, mä valitsin tämän biisin siksi, että tässä on ihan superkilleri riffi ja kertsi. Ja tästä tuli semmoinen fiilis, että mä haluan heitellä tavaroitani. Niin mä mietin, että okei, no mä valitsen tämän toiseksi biisiksi sen takia, koska mä haluaisin kyllä, että ihmiset kuulee sitten tämän biisin, kun ne kuuntelee tätä levyä, koska se riffi on niin kuolematon. Se on tosi siisti. Elektroniset elementit tukee sitä riffiä tosi hyvin. Anteeksi. Tällä biisillä samplet on tosi siistejä. Ja siis niin, meinasin jo unohtaa, siis Snare-soundi tässä kappaleessa on siis se on, mä en tiedä miten se on tehty, mutta mulla tulee semmoinen fiilis, että niinku jotain on hajotettu ja siitä tulee tosi hyvä mieli. Se on ihan sairaan hyvä se Snare-soundi ja tukee taas sitä raskasta riffiä tosi hyvin. Niin soundeiltaan, riffiltään ja niinku kertsiltään niin tämä kappale valikoitui sitten, koska mä tykkään kaikesta muusta tässä biisissä, paitsi niistä räpeistä. Ehdottomasti. Ja musta se on hauskaa, että sä otit just sen kappaleen, missä on eniten niin kun räppejä, niin se sai sut vakuuttumaan, että me otetaan tää albumi. Juu, se oli vaikeet, mutta tein sen valinnan sitten. Siis joo, siinä en mä tiedä, se flow on jotenkin tosi kiusallinen siinä. Kiusallinen on se oikea sana, mikä mua vaivaa näissä räpeissä. No joo. Anyway, ei siitä sen enempää. Siis tykkäsin biisin, riffi on tosi siisti. Suosittelen kuuntelemaan sen. Any case. Sitten mulla oli toisena kappaleena toi Faint. Ja sen oli kuullut jo aikaisemmin, joskus, kauan sitten, ei ajatuksella. Ja se on aika iso hitti, näin niin kuin Linkin Parkin katalogissa. Tosiaan tuli sinkkuna myös tämä kappale silloin 2003. Tosi iso menestys, tosi niin kuin
arvostettu kappale. Olen itsekin nähnyt musiikkivideon joskus MTVltä vielä silloin, kun siellä näytettiin musiikkivideoita kauan sitten. Ja taisit sä voittaa MTVn jonkun musavideopalkinnonkin siitä, muistaakseni. Joo, tää on ehkä kuitenkin sit mun lempparibiisi tältä levyltä, sanoisin. Tässä on alussa siis semmonen viulusämple, mikä on ihan sairaan hyvä. Se on musta tosi siisti, ja siis koko pitkin biisiä se sama sample soi. Se on musta tosi siisti. Ja siinä erityisesti mä haluaisin tietää, että miten se on tehty. Mä tiedän, että Shinoda on tehnyt senkin jollain taikasamplereillään, mutta miten se on luotu, mikä se soundi on, mistä se on tullut, niin haluaisin kyllä, olisin valmis maksamaan rahaa, jos Shinoda jossain videolla näyttäisi, että miten tämä on tehty. Lähettää yksityistä sähköpostia. Hei Samu. Kyllä, just näin. Kuuntelin podcastin, en ymmärrä sanakaan, mutta tajusin telepaattisella yhteydellä, että kyllä. Haluat tietää, miten tämä on tehty. Tässä on yksityiskohtainen. Joo, kyllä. Kyllä, run through koko tästä samplesta. Joo, siis se on tosi siisti. Tässä on tosi koukkutriffit, tosi koukkumelodia. Ja tää on niinku kokonaispakettina mun mielestä parempi biisi kuin vaikka se Hit the Floor. Että tää on jotenkin eheämpi kokonaisuus tämä levy. Ja kyllä mä jotenkin sanoisin, siis jos mun täytyisi sanoa, että mikä nyt sitten Linkin Parkin, olen kuunnellut tosi vähän, mutta jos pitäisi joku biisi sanoa, mikä Linkin Parkille pitäisi kuunnella, niin kyllä mä ehkä sanoisin tuon Faintin. Siitä tulee semmoinen yleiskuva, että mistä on kyse. Plus siinä on se niinku sample-elementti ja elektroniset elementit, mitkä on kuitenkin niinku tärkeä osa ainakin tätä levyä. Siinä on tosi hyvä riffi ja siinä on tosi hyvät laulumelodiat, niin mun mielestä se vähän niin kuin tiivistää kaiken sen, että mitä nyt sitten tämä bändi pitää sisällään. Niin valitsisin itse tämän. Ja joo, tosiaan varmaan oma suosikkikappaleeni tältä levyltä. Tosi hienosti tehty ja semmoinen yllättävä asia itsellä oli just se, että miten ne samplet tukee sitä niin kuin heavy musiikkia, että se ei ole jotenkin, niitä sampleja ei ole vaan laitettu sinne sen takia, että nyt halutaan elektronisia elementtejä, vaan ne on tosi hyvin niin kuin paketissa. Niin, ja ne on niin kuin yksi osa sitä musiikkia, eikä vaan jotain taustalle pakotettuja elektronisia elementtejä, niin tosi hieno biisi, tykkäsin, ja hyvä meininki, tuli hyvä mieli. Hyvä mieli, vaikka siis ihan helvetin synkkä levy, mutta, niin, kyllä. Mutta tykkäsin, joo. Joo. Ei kai muuta. Siinä. Faint on tosi kiva biisi ja myös suosittu. Kyllä, suosittelen. Yes. Okei. Okay. Joo, eli sitten otetaan tämä viimeinen. Minä sitten päädyin tähän Breaking the Habit, koska se on varmaan siis, jos mun pitäisi, tai en mä sano, että jos mun pitäisi, vaan jos minua aseella uhattaisiin niin, että jos et sano nyt 3 suosikki Linkin Park-kappalettasi, niin me sitten ammumme sinut tähän välittömästi, niin mä ehkä sanoisin tän ensimmäiseksi. Tää on kyllä semmonen, niin kuin, mitä mä jaksan kuunnella ja kuunnella vaikka repeatillä ei haittaa yhtään. Ja olen kuunnellut tästä jonkun 800 cover-versiota ja yksikään ei ole parempi. Se on vähän semmoinen, että jos et pysty coverista tekemään parempaa kuin alkuperäisestä, niin ei kannata tehdä coveria. Mun mielestä aika hyvä nyrkkisääntö. Tällaisiakin covereita on, jotka omasta mielestäni voittavat alkuperäisen. Mutta tämän biisin coverit eivät voita alkuperäistä. Tämähän on siitä mielenkiintoinen, että tässähän ei ole siis säröskebaa ollenkaan koko kappaleessa, vaan siinä on niin kuin täysin akustinen. Totta. Akustinen. Enpäs miettinytkään asiaa. Ja tämä kertoo siis Chester Benningtonin tuosta tappelusta siis aineiden käyttämistä, huimausaineiden käyttöä niin kuin vastaan ja siitä, että millaista se on niin kuin oman pään sisällä. Tämä idea on kuitenkin ollut
Mike Shinodalle joku yli 5 vai 6 vuotta, niin kuin, että tämmöinen olisi, niin kuin, ja se biisin niin kuin aihe on ollut silleen pitkän aikaa jo. Ja jos menette ja kuuntelette sen, kuunnelkaa niin päin, että ensin kuunnelkaa, tehkää palvelus ja kuunnelkaa tämä biisi ensin, ja sitten menkää ja kuunnelkaa vasta se demo, koska jos te kuuntelette sen demon ensin, niin mä oon sitä mieltä, että siinä menee se biisi pilalle, koska se kuulee sen huonon version ensin, ja sitten se on vähän semmoinen, että no joo, että ehkä tää nyt on parempi tää. Ei, älkää tehkö niin päin, kuunnelkaa se biisi ensin ja hypettäkää sitä ja alkaa silleen, että jes, tää on kova raita ja näin. Ja sitten voitte kuunnella sen demon, koska sitten sen jälkeen niin on semmoinen, että okei, että, niinku, että tästä on lähetty ja tähän on päädytty, niin se on enemmänkin silleen, että, niinku, että okei, että, se, niinku, että se on wow-elementti tai fiilis. Se, mikä mun on pakko sanoa, niin tästähän on siis ihan tosi päheä siis toi musiikkivideo, joka on täysin siis animoitu. Et siinä ei oo, siinä on mun mielestä Chester Bennington kyllä näkyy, ja se on ihan tosi päheästi tehty. Se oli, onko se Studio Gonzo mielestäni, se on tehnyt siis Tarantinon kanssa Kill Bill juttuja aikaisemmin. Nice. Niin, siinä animaatioita, niin oli sama porukka tekemässä, ja se on ihan tosi siisti, ja sitten mun mielestä samaan henkinen musiikkivideo tuli tästä Lost-kappaleesta, joka kuuluu näihin myöhemmin julkaistaihin Anniversary Edition julkaistuihin kappaleihin, niin tuli samantyylinen. Okay. Mutta joo, se on niin kuin ihan super, että jos on aikaa, niin katsokaa se. Ja semmoinen, että mielenkiintoinen, että itsehän tajusin tämän kuunnella vasta tyyliin toissa päivänä, kun minulle selvisi. En ole siis vaan, niin kuin, ja tämä on kiva, että semmoisista albumeista, mitä säkin, tai mitä minäkin olen tässä nyt kuunnellut useampaan kertaan vuosien varrella, niin löytyy vielä asioita, joita et ole ikinä tajunnut kuunnella, niin siellä on siis sello- ja viuluraidat tässä kappaleessa, ja ne ei ole sampleja, ne ei ole elektronisesti, se ei ole niin kuin, vaan ne on ihan oikeat viulut ja sellot, ja en nyt kuollaksenikaan muista, kuka ne on sinne sovittanut, mutta on sovittanut, ja sitten se on sen jälkeen vaan niin kuin leikkaa liimaan 4 ihmistä mun mielestäni soittanut raidat, ja niistä on sitten niin kuin jokaisesta yli 10 raitaa niin kuin overlap ja overlay henkisesti, niin siellä on niin kuin 40-henkinen orkesteri soittamassa. Ja mä osasin kuunnella ne vasta tyyliin toissapäivänä niin kuin oikeasti kiinnittää huomioon, ja mä olin silleen, että okei, tää on ihan supersiistiä. Siinä demossa ne kuuluu paljon selkeämmin, koska se laulu on niin kuin, se ei ole miksattu niin päälle, ja sitä ei ole. Ja siitä mä osasin, niin kuin sen jälkeen mä osasin kuunnella ne silleen niin kuin oikein, ja sitten kun mun selvisi vielä, että ne ei ole niin kuin sample tai mikään syntikka, vaan ne on oikeet, niin aivan. Se oli ihan semmoinen, että okei, että ihan supersiistiä, että niin kuin se teet tavallaan elektronista rockmusiikkia, ja sitten sinne lyödään niin kuin selloa ja viulua ja alttoviulua ja kaikkea semmoisia, vähän semmoinen, niin kuin, että okei, että onko tämä nyt vähän liikaa, mutta ei ole. Niin, en mä tiedä. Ei siis sanoa. Ja se mun mielestä tukee sitä biisiä ihan todella hyvin. Joo, ja kyllähän se niin kuin Faintinkin toi viulusample olisi voitu sinne oikeasti soittaa, ja se olisi varmasti kuulostanut ihan hyvältä. Joo, kyllä. Että en mä näe sitä mitenkään niin kuin esteenä sille myöskään. Joo, ja mielestäni Nothing Else Mattersista on olemassa hissiremiksi, jossa on viuluja. Aivan. Jotain tällaista, niin se on. Ei tarvitse tehdä . Kyllä. Se, mikä tässä on mielenkiintoista, niin levy on julkaistu kuitenkin 2003, ja tuo viimeinen sinkku, eli Breaking the Habit, on julkaistu sitten niin kuin 2004. Okei. Että on julkaistu niin kuin jälkikäteen sitten siitä. Vielä tohon aikaan tehty noin. Mielenkiintoista. Kyllä. Okei. Mut joo. Juu. Sitten tää, mistä mä ajattelin, että käydään nää, koska me ollaan nyt esitelty teille tosi monta hyvää biisiä ja tosi monta tällaista näin, koska ensimmäinen levy voitti Grammyn ja näin. Ja tämä levy voitti Grammyn parhaasta instrumentaalikappaleesta. Ja sitten kun te toivottavasti kuuntelette tämän levyn, niin se on vähän semmonen, niin kuin, että anteeksi mitä vittua. Niin kuin, täällä on ihan hirveän monta hyvää biisiä, ja sinkkulistallekin meni monta ykköseksi. Ja sit ainoa, mistä Grammyssä
tai he halusivat tämän huomioida, on paras rock-instrumentaalikappale. Sen on voittanut kappale Session. Mutta eikö kuitenkin Grammy-ehdokkuus tullut? Siis ehdokkuus nimenomaan vuoden rock-albumista mun mielestä. Kyllä. Sitä ei vaan voitettu. Joo, ei voitettu. Joo. Ainoa Grammy, jonka he ovat voittaneet tältä albumilta, on tosiaankin paras rock-instrumentaali. Asia sitten korjattiin, että Nam voitti paras rap-duo, kun he tekivät sitten ne seuraavan vuoden. Oli se Encore. Niinpä se olikin Jay-Zin kanssa, totta. Näin, kyllä. Niin siitä on sitten voittanut. Maailman rikkain räppäri. Joo, mutta se oli vähän semmoinen, ja tästä siis kaikki, kyllä, niin ihan oikeutetusti olivat kaikki Linkin Parkin henkilöt, niin olivat vähän näreissänsä, että olivat voittaneet sitten paras instrumentaalikappaleen. Ai että joo. Kyllä. Ai että. No mutta, olemmeko lopputulemien äärellä pikkuhiljaa? Kyllä. Sitten on se tärkein kysymys. No, onko tämä klassikko? Mulla on nyt vaikeuksia niiden räppien kanssa. Mutta tosiaan, niin kuin sanoin jo heti ihan alussa, niin mä näen sen, miten tämäkin on vaikuttanut siihen, minkälaista musiikkia tämän jälkeen on tehty. Ja se on ehkä itselläni, se on debatoitavaa totta kai, mutta ehkä itselläni se niin kuin, isoin tekijä, kun mietitään, että onko kyseessä klassikkoalbumi vai ei, niin se, miten se on vaikuttanut siihen niin kuin, musiikkiin sen ympärillä. Jos nimenomaan halutaan miettiä jotenkin tämmöiseen niin kuin globaaleilla kriteereillä klassikkoalbumeita. Mä oon tässä nyt pohtinut niin monta jaksoa, kun me ollaan tehty, että mikä se sitten mikä sen määrittää. Niin. Ja siis lopputuloshan on se, että me ollaan mielipideasioissa oikeassa, ja se on se, mikä sen määrittää. Mutta sitten totta kai koko ajan analysoin lisää sitä, että no mikä sitten se on. Joten kyllä, ja siis tässä levyssä on myös paljon todella hyviä juttuja, että en sano sitä. Rapit on ainut miinus, plus tämä on vaikuttanut tosi paljon siihen, minkälaista musiikkia on tehty, joten mä koen, että tämä on totta kai klassikko. Joo, en mä rupea tuosta, niin kuin sanottiin, me olemme mielipideasioissa oikeassa, niin en mä rupea tätä nyt niin kuin kiistämään millään tasolla, että kyllä tämä on edeltäjänsä varjolla, niin, tai ei mitään varjolla, koska oli menestykäksi albumi, ja tämä on se kakkosalbumi, joka ei kokenut kakkosalbumi-syndroomaa, että ei dropannut, ja tässä on ihan tosi hyvät biisit, ja tämä jatkoi hyvää lentoa, ja tämän jälkeen Linkin Park oli tehnyt itsestänsä niin ison, että ei ollut tarvetta oikeastaan muuttaa. Sitten tehtiinkin tuo Transformers, johon Michael Bay halusi Linkin Parkin tekemään. Että siitä vaan nousukiitoa ylöspäin. Kyllä, tämä on klassikko. Kyllä. Tässä on monta elementtiä, jotka kuitenkin on jäänyt niin kuin heidän rikottuaan niin sellaiseksi, että on voitu käyttää, kuten elektroninen musiikki, rock, tai sitten mun mielestä ehkä vähän enemmän hyväksyttävämpää. Että pidettiin elektronisia asioita, vaikka kyllä joku puristi löytyy jossain, että kyllä minun rockmusiikkiin ei sinne mitään sampleja saa laittaa. Niin, totta kai. Joo, ja kyllä elektronisia elementtejä on ollut ennenkin tätä, mutta ehkä just niin kuin populaarirockmusiikkiin tämä toi niitä lisää vahvasti. Mielestäni Burzum teki yhden levy linnasta pelkästään syntetisaattorilla, yhdellä semmoisella keyboardilla. Joo, on kyllä. Random faktoja hirveistä ihmisistä. No niin, Noin. Hyvä, että sä olit samaa mieltä. Mä oon miettinyt, että mitä sitten tapahtuu, kun me ollaan eri mieltä. Niin, ei semmoista tilannetta pääse tapahtumaan. Me ollaan absoluuttinen totuus kaikissa mielipideasioissa. Kyllä siis jonkinlainen Armageddon tulee siinä kohtaa. Joo, mutta väistämättä. Mutta siis mä oon sitä mieltä, että siinä kohtaa meidän pitää mennä kehään ja sitten me tapellaan niin pitkään, että toinen kuolee. Joo, ehdottomasti. Se on mun mielestä se, mikä pitää tehdä. Mutta me striimataan se sitten Instagramiin, Instaliveen, että pääsette sitten kaikki seuraamaan, kun niillä käy. Niin mä oon sitä mieltä, että se on oikea ratkaisu. Siinä kohtaa sitten. Hyvä. Toivottavasti tulee paljon
seuraajia sitä myötä. Toivottavasti. Toinen meistä saa sitten nauttia niistä sen jälkeen. Niin. Mahtavaa. Isosti sen jälkeen. Mitä vain haipin Kyllä. saavuttaaksemme. Niin. Sitten. Kyllä. Hei. Kiitos kun kuuntelit tänne asti. Kiitos. Meidät löytää vaikka Instagramista. Meille voi laittaa sähköpostia. Ja tulkaa kertomaan, jos olimme väärässä jossain asiassa. Ei mielipideasioissa, faktoissa, vaan saa korjata. Vain faktoissa. Ja kun korjaatte fakta-asioita, niin muistakaa olla kiukkuisia ja vihaisia. Kyllä. Joo. Seuraavasta jaksosta emme ole vielä varmoja, mitä sieltä tulee, mutta se varmasti meille selkeytyy tässä parhaimmillaan noin 15 minuutin kuluttua, kun me sen tässä päätämme. Kyllä. Ja sitten tämä sama parran varsi tänne, eli jos haluat meiltä, tai että me kuunnellaan joku sun suosikkialbumi tai käydään se läpi, niin meille voi laittaa myös albumiehdotuksia. Niitä sitten jonkinnäköisellä aikataululla todennäköisesti toteutetaan, että älkää siitä olko vihaisia, jos ei heti seuraavaan jaksoon kerätä tekemään teidän toivealbumeitanne. Joo, ehdottomasti. Aina saa laittaa kehoituksia, niin kyllä me ne sieltä jollain aikavälillä aina katsotaan ihan varmasti. Kyllä. Okei. Hei, hyvää kesän jatkoa, koska tämä on laitettu kesällä, jos tämä tulee ulos talvella, niin sitten hyvää talven jatkoa, ja jos tämä tulee syksyllä, niin hyvää syksyn jatkoa. Kyllä, oikein hyvä. Oikein hyvä. Yes, hei, kiitoksia. Hyvä. Nauttikaa kesä, talvi, syksystä. Juuri näin. Nähdään ensi jaksossa. Moro! It's a good night.